tästä muutenkaan pääse. Six persons of 2,000 kilograms, 1,1,2,5,5,9,8, but not 2,009. Hissirikki. On. No joo, mä oon tota hissikuva aina. Saanko mä kuvata tätä? Mitä hissikuva? No, kuvaa näitä hissejä tälleen. Minkä takia? No se on mun harrastus. Aha. Onks tää kuollussa? Tuo. Tai se on vaan kuollussa. Mutta... onhan se käytössä. No jos sieltä jäätte sinne, niin sitten omalla vastuulla. No ei, ei. Thank you.